sinne varmaan teille tulee se, että hyväksytkö sä sen sinne, niin mennään tästä nyt eteenpäin ja me käytetään nyt koska sekä Sergei että Karine on menossa ykitestiin, niin me otetaan tänään sellainen preppaus siihen. Ja mä käytän nyt tätä Gimaran ykikirjaa. Onko tämä teille tuttu? Toi on sellainen kirja, mitä voi käyttää. Tämä ei ole oikeastaan pelkästään ykitestiin, vaan tämä on ihan yleensä puhumisen harjoitteluun. Et mä tiedän monia sellaisia, jotka käyttää tätä ihan kaverin kanssa harjoittelee, koska siellä on sellaisia keskustelukysymyksiä. Ja nyt meillä on teema työ ja koulutus. Niin me mennään tuonne sivulle 78, mutta me ei oteta siitä nyt lämmittelytehtäviä, vaan me otetaan sieltä nyt. Mä ajattelen, että tänään fokus on tuossa mielipidejutussa, mutta me voidaan lämmittelyksi ottaa jotakin muuta. Mutta kysyn teiltä nyt, jos olette treenanneet ykitestiä varten, niin oletteko te harjoitelleet myös dialogityyppisiä tehtäviä? Tiedättekö, miten se dialogi menee? Joo. Mä ajattelen, että se dialogi on ehkä se kaikista, niin kuin sitä on vaikein treenata, mutta täällä meidän SoundCloudissa täällä on nämä dialogit, niin niitä voi ainakin sillä tavalla siellä kuunnella ja sitten yrittää reagoida oikealla tavalla. Mä voin laittaa tuohon chattiin. Mä ajattelen, että tänään ei oteta, koska se vie niin paljon aikaa, mutta mä laitan sen tuohon chattiin, niin sieltä löytyy nämä dialogit. Mutta me hypätään nyt dialogien yli ja mennään tänne ensimmäiseen tehtävään. Eli otetaan lämmittelytehtävänä tämmöinen reagointi. Joo, ja nyt saat valita. Tämä on lämmittelytehtävä. Saat valita tästä yhden reagointitehtävän. Saat valita yhden tilanteen ja sitten mä otan ihan kellosta nyt aikaa, koska te olette valmistautumassa siihen testiin, niin teillä siellä testissä tulee olemaan näihin reagointitehtäviin te saatte ykitestissä, niin saatte ehkä 20 sekuntia aikaa. Tänään mä annan teille 25 sekuntia aikaa puhua. Eli aika nopeasti täytyy puhua. Haluatko Sergei aloittaa? No miksi ei? No niin. Voin yrittää. Joo, minkä numeron sä otat? No, numero 2 näyttää hyvältä. Se näyttää sopivalta. Joo. Ja nyt sä voit kuvitella, että mä olen uusi työntekijä sun työpaikalla. Ja laitan vielä vähän isommaksi tuota fonttia. Oletko valmis? Joo. Nyt mä laitan täältä. Saat 25 sekuntia aikaa puhua. Aloita, ole hyvä. No tervetuloa meidän toimistoon. Nimi on Sergei ja mun työkaveri. Ja siellä on kahvikone ja keitio, jossa voi laittaa kahvia ja saada ruokaa jääkaapissa. Ja sitten tuolla on sun työpöydä, jolla on sun tietokone ja voi saada tietokoneen. Kiitos. Nyt mä laitan, odotas Karine, mä laitan hetkeksi aikaa sun. Mm-hmm. Okei, Karine laittoi itse mikrofonin kiinni. Joo, hyvä. Eli tervetuloa meidän toimistoon. Mä olen Sergei ja tuolla on kahvinkeitin. Ja mitä sä sanoit vielä, mitä siellä ja on? Kahvikone ja keitio. Joo. Eli keitio, jossa, ja sitten jääkaappi, jossa voi
Tästä sun ruoka. Ja jääkaappi. Ja laita kahvia. Ja sitten tuolla on työpyörä ja sun tietokone. Ja sitten tietokoneen salasana voi saada sun johtajasta, johtajalta. Joo. Mm-hmm. Sun pomolta. Joo. Kyllä, joo. Ja sano vielä toi työpöytä. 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 Joo. Se on, onko se hyvä sana? Se on ihan hyvä sana, mutta mä kuulin, että sä sanoit eri tavalla. Mä kuulin, että sä sanoit, että se on työpyörä. Ja siksi mä tarkistin työpyörä. Sen. Niin, niin. Joo, joo. Eli, no, joo. No ehkä. Joo. Ehkä. Eli työpöytä ja sun tietokone ja salasanan joo. Sä voit saada. Joo, mm-hmm, mm-hmm. Pomolta, kyllä. No, joo. No tämä työ olisi... on niin kuin ympäri. Joo, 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 joo. Kyllä. Se on. Joo. Tämä on yleensä kiva tehtävätyyppi, ja kun sä sanot tällä tavalla, sä puhut tällä tavalla, niin mä ajattelen, että tämä tehtävä olisi ollut... tai se olisi mennyt riittävän hyvin, se olisi ollut ihan ok. Ongelma tässä on, että ne tulee aika nopeasti, ja siellä tulee monta juttua. Joo. Tosi hyvä, kiitos. No sitten Karine, on sun vuoro. Valitse tästä yksi tilanne. Ehkä numero 3. Joo, selvä. Ja sä olit työhaastattelussa ja soitat haastattelijalle. Ja mä olen nyt sitten sun työhaastattelija ja sulla jäi joku asia epäselväksi. Ja nyt mä laitan sulle kellon päälle. Aloita, ole hyvä. Moi, olen Karine Zele ja Ellen olin työhaastattelun. Sinun kanssa ja unohdin kysyä, paljonko maksetaan tunti, paljonko palkka. Hyvä, paljonko kiitos. Palkka. Joo, hyvä. Joo. Mä unohdin kysyä, paljonko, sä voit kysyä tuntipalkka, paljonko tuntipalkka joo. on. Joo. Joo, kyllä. Toi oli hyvä idea ja se on ihan riittävä. Haluatteko ottaa vielä toiset harjoittelu- tai tämmöisen verryttelytehtävän? Onko Sergei? Katsotaan. Joo. Jos... No me voi yrittää numero 4. Joo, eli palkka. Ongelma. Ja mä laitan tuohon, niin sä saat ihan hetken aikaa sitä katsoa. Ja sitten mä laitan sulle taas tämän päälle. Oletko valmis? Mm-hmm. Joo. Joo. Ja mä olen siis palkan laskija. Aloita, ole hyvä. No moi, olen Sergei, soitan Suursiltan Öyltä ja siellä on vähän ongelmia mun palkasta, koska se on normaalisti tuli hyvin, mutta tänään en sain mun palkaa. Ja onko se mahdollista puhua, mitä tapahtui, miksi kiitos. Palka ei tuli? Nyt oli 25 sekuntia, eli todella lyhyt ja nopea aika. Eli sun kannattaa siellä testissäkin sitten heti mennä itse asiaan, ja että sä saat sen tärkeimmän asian sanottua. Mun mielestä sä ehdit kyllä ihan hyvin, kato taas. Normaalisti se menee hyvin, mutta tänään... Se mitä ei mennyt. Sanot? Se ei mennyt. Joo. Mä sanoisin ehkä, että se ei... tullut. Ja, tänään ei se tullut. Ei tullut. Joo. Niin kuin sulle se ei tullut sulle. Joo. Voitko sanoa, mitä tapahtui ja miksi? Joo. Mitä on tapahtunut? Mitä on tapahtunut? Ja miksi? Joo, mikä ongelma siellä on? Ootas, mä laitan tuon
pikkusen pienemmäksi, niin sitten se näkyy kokonaan siellä. Joo, riittävän hyvä ja sä ehdit sanoa ton asian, mitä sun tarvitsee siellä sanoa. Kiitos. No sit Karine, sun vuoro. On ehkä numero 5. Joo, mennään järjestyksessä ja nyt sä voit taas ajatella, että mä olen sun kollega ja mulla on juhlat ja mutta mä olen nyt sun työkaveri, koska sä et kerro sille ystävälle tai työkaverille, joka täyttää 50 vuotta. Joo, sulla on idea. Aloita, ole hyvä. Okei. Okay. Moi kaikille. Mulla on nämä edutusta. Raisa 50-vuotisjuhla. Eikä voi käydä töissäli. Ja myös voi ostaa ruusu ja... Eli se... Joo. Joo, eli ehkä voidaan... sanoitko sä, että käyttää jotakin salia? Salia, okei. Okay. Joo, olla salissa ja ostaa ruusuja yhdessä. Kyllä. Mulla on ehdotus. On Raisan 50-vuotisjuhlat ja ehkä me voidaan juhlia yhdessä salissa ja ostaa ruusuja yhdessä. Hyvä. Joo. Huomasitko, Karine, että tosi nopeasti se tulee, että se menee ihan äkkiä se aika. Niin, kyllä. Että sitten jos olisi enemmän aikaa, niin sitten tulee tietysti parempia vastauksia, mutta tässä tehtävätyypissä idea on se, että sä reagoit nopeasti. Ja nyt vaan täytyy ajatella se, että ei stressiä, parempi, että puhut jotakin ja yritä sanoa sun idea aika äkkiä. Joo. Ja no niin. Moi kaikki. Joo. Moi Mohannat, haluatko tulla mukaan? Joo, kyllä. No niin, sä koska voit tulla. Mulla on pieni ongelma. Äänittää on häävi. Äänen kanssa, okei, okay, joo. No ei mitään, sä ehdit ihan hienosti mukaan. Joo. No tulin ensimmäinen kertaa. No niin, hyvä. Joo. Mohannat, oletko sä menossa ykitestiin? Vai ei, oletko ei vielä, mä opiskelin ammattia. Okei, okay. No niin, ja sä olet ammattikoulussa. Joo, ammattikoulu. No niin, joo. Nyt kun sä opiskelet Mohannat koulussa, niin sä voisit ottaakin tästä nyt tehtävän, koska nyt meillä on teema työ ja koulutus, niin voisitko sä kertoa niin. sun kotimaan? Tiedätkö sä minkälainen, oletko sä ollut Suomessa lapsena vai oletko sä ollut sun jossakin toisessa maassa koulussa? Ei, kotimaassa. Kotimaassa olet ollut. Joo. Pystyisitkö kertomaan vähän, minkälainen koulu on sun kotimaassa? Tavallisesti, eli koulu on kotimaassa, eli 6 vuotta peruskoulu samaan kuin peruskoulu. Sen jälkeen minä opiskelin korkeakoulu, jälkeen 6 vuotta ja yliopisto. Mm-hmm. Mutta mä opiskelin vain 12 vuotta kotimaassa. Eli peruskoulu ja jälkeen 3 vuotta, sen jälkeen meni ammatti. Aha, joo, se oli ammattikoulu, vai menit sä töihin jo? Joo, ammattikoulu. Joo. Mutta mä opiskelin ammattikoulu, mutta mä menin töihin erilainen kuin ammatti. Ahaa. Joo. Sä voit sanoa, että mä menin eri alalle töihin kuin mun ammatti. Eli se ala oli erilainen. Joo. Jos sä nyt vertaat vähän sitä, sä olet nyt Suomessa koulussa, niin onko systeemi tai koulupäivä tai... Joku, onko se erilainen?
paljon Suomessa ja sun kotimaassa? Mä luulen, että erilainen kuin Suomessa. Mm. Ei sama juttu. Eli esimerkiksi mä opiskelin ammattimekaniikko, olin mekaniikko, mutta mä menin työskentelin eli firma erilainen kuin sama DNA tai Elisa Telecom Company Irakissa. Joo, kyllä, joo. Onko sama juttu, erilainen firma. Joo, ymmärrän. Onko 5 päivää viikossa koulua sun kotimaassa vai onko 6 päivää ja onko alkaako koulu aamulla aikaisin ja mitä kello on, kun se loppuu? Ennen kuin mä ollut lapsille 6 päivää viikossa, mutta nyt mä kuulen eli 5 päivää viikossa. Ahaa, nykyään Joo. se on vain 5 päivää. Kuinka monta tuntia koulupäivä oli? Ennen 3 tai 4 tuntia päivässä. Mm. Mutta nyt on sama juttu. Koulupäivän pituus oli 3 tai 4 tuntia päivässä? Joo. Okei, joo. Hyvä, kiitos. Kiitos Mohanad. Ja nyt Mohanad, kun ei valmistaudu YKI-testiin, niin ei ole väliä, mutta tämän tehtävätyypin pituus on normaalisti. Jos sä meet YKI-testiin, niin se on 1,5 minuuttia. Ja, eli siinäkin lyhyessä ajassa ei ole pakko vastata kaikkiin näihin kysymyksiin, mutta ne on ideoita. Ja tämä tehtävätyyppi on numero 1. Kertominen on ensimmäinen, sitten tulee 2 dialogia ja sitten tulee ne situaatiot, eli nämä me teimme alussa. Niitä tulee joskus monta, voi tulla 6 tai 7, vähän riippuu testistä. Mutta tämä mielipide on viimeinen ja se ainakin... Aikaisemmin on ollut 2 minuuttia se aika. Sä saat ihan rauhassa ajatella ja sä voit vähän kirjoittaa myös paperille muistiinpanoja suomeksi tai omalla kielellä ennen sitä, kun se tehtävä alkaa. Voi olla myös A ja B, mutta sä valitset vain yhden. Eli vain 1 teema puhutaan. Ja tässä nyt, kun meillä on tänään työ- ja koulutusteemana, niin mulla on täällä aika monta. Sä voit katsoa nyt tästä 1, mikä sua kiinnostaa, ja sit sä saat 2 minuuttia aikaa puhua. Ja tosiaan siellä sitten YKI-testissä saa olla paperi. Se paperi täytyy jättää sinne testipaikalle, mutta sä voit kirjoittaa siihen vähän muistiinpanoja ja ideoida. Se on noin 1 minuutti. Ja se tuntuu tosi pitkältä ajalta. Siinä 1 minuutin aikana ehtii ajatella monta asiaa. No, toivon, että olin valmis. Joo, tämä on vasta treeniä. Ei haittaa, vaikka ei kaikki asiat tulisi mieleen. Eli aika alkaa nyt, ole hyvä. Mm. No, mä menin kouluun noin 30 vuotta sitten. Mä oon nyt 35 ja olin 6 vuotta vanha, kun alkoin koulu. Ja se oli Neuvoliitossa. Ja meillä oli koulupukki tässä tänä aikana. Ja että se näyttää, että kaikki opiskelija oli niin tasallinen. Oliko sä rikasta perheistä tai ei niin rikasta perheistä, kaikki nauta samalta. Mutta sitten kun Neuvostoliitto loppu ja kaikki voi
kaikki voi käydä jotakin, he haluavat. Sitten se on niin selvittää, että joko on rikas ja joko on hyödä. Mikä se on? Poor. Köyhä. Sitten siis mä ajattelen, että joskus koulupukki voi hyödyllinen, koska kaikki lapset voi ottaa ystäviä kaiken muut lapset. Mutta jos lapsen nähdä, että että toinen lapsi voi olla rikasta perheestä ja hän ei halua saa ottaa ystäviä, Kiitos. Joo, mutta mä en ehtinyt ihan kaikkea kirjoittaa, mitä sä puhuit, mutta pääasiat mä sain. Eli mä menin kouluun noin 30 vuotta sitten, olen nyt 35 ja mä olin silloin 6-vuotias. Ja siihen Neuvostoliiton aikaan meillä oli koulupuku tai sitten koulupuvut. Kaikki opiskelijat oli niin kuin tasa-arvoisia tai he näyttivät samalta kumpi vaan. Ei haittaa, onko köyhästä tai rikkaasta perheestä. Mutta sitten Neuvostoliiton jälkeen, Neuvostoliiton kaatumisen jälkeen, kaikki saivat käyttää mitä vaatteita halusivat. Selvästi sä voit nähdä, kuka on rikas ja kuka on köyhä. Ja mä ajattelen myös, että siitä näkökulmasta koulupuku on tosi hyvä, koska lapset eivät tee arvoeroa toisistansa. Voivat saada kavereita kenestä vaan, mutta jos erot näkyvät, voi. Mä kirjoitan tänne sanan tulla syrjintää. Joo. Voi tulla syrjintää tai kiusaamista tai eriarvoinen tilanne. Kyllä, lapset ovat joskus, vaikka he ovat ihania, niin joskus ennen kuin sitten elämän kokemusta on enemmän, niin se voi olla kyllä myös aika julmia tällaisessa tilanteessa. Hyvä, kiitos Sergei. Onko toi sana kannattaa? Selvä. Joo, kannattaa on. Eka, like, what it? Is it what to study? Kyllä, joo, worth, joo, kyllä. Eli opiskelu on hyvä idea aina. Joo. Yritän joskus on vaikea. Joo. Okei, mutta mitä ajattelet, voinko laittaa kellon? Tarvitsetko? Joo, mutta odotan vaan. Joo. Ihan hetken aikaa voin miettiä sitä ja sillä aikaa, kun Karine miettii, niin muut voi vielä kysyä, jos on jotakin. Onko toi sana turha kaikille tuttu? Turha on waste. Joo. Mikä on turhaa? Mitä ei tarvitse? Ja mä ajattelen, että tämä on aika ajankohtainen, aktuelli, että maailma muuttuu. Muuttuuko koulu? Reagoiko koulu tarpeeksi nopeasti siihen, että yhteiskunta, esimerkiksi digitalisaatio tai yhteiskunta on erilainen? Okei, mä aloitan. Mä yritän aloittaa. No niin, hyvä. No niin, olen sitä mieltä, että opiskelu kannattaa aina, tai opiskelu on tärkeä, koska kaikki ihmiset pitää mennä kouluun, ja siellä voi olla oma ammatissa. Ja mielestäni kaikki asioita on tärkeä opiskella.
mitään ei ole turhaa, koska kaikki koulu aineet jo on niin tärkeä. Esimerkiksi jos haluan mennä hoitoalan, sitten sinun pitää opiskella esimerkiksi anatomia ja fysiologia ja myös matematiikka. Ja jos haluan opiskella esimerkiksi jos haluan olla kirjapitäjä. Mm-hmm. Sitten kiitos. Joo, siellä on oma äänet, mutta kaikki on tärkeä. Mm-hmm. Ja joo, nyt mielestäni sä voit... maailma muuttuu. Mm-hmm. Olen sitä mieltä, koska nyt on paljon verkkokurssia ja koronatakia paljon opiskelijaa ei mene kouluun. He opiskelevat kotona lähiopetus. Ja sitten koulu muuttuu. Kyllä, maailma muuttuu ja koulu muuttuu. Erityisesti nyt koronan aikana. Joo. Mä ajattelen, että kaikista tärkeintä on se, että yrittää nukkua hyvin ja ottaa ehkä hyvät eväät mukaan. Sergei ottaa suklaapatukan ja sit mitä tarvitsette, ehkä joku kahvi ja sitten menee hyvällä mielellä sinne, yrittää tosiaan saada hyvät unet, niin se on pitkä päivä joka tapauksessa ja uskoo itseen. Joo. Haluatko Mohanad vielä kokeilla? Haluatko kertoa sun mielipiteen? Mä en ota sinulta kellolla aikaa. Sä voit ihan... Onko mahdollista kertoa vähän? Joo, sä voit kertoa, mistä aiheesta sä haluat, mikä... Mä valitsin lasten kasvus Suomessa. Okei, no niin, joo. Mä laitan sen tohon noin, niin sen näkee sitten kaikki. Tarvitsetko aikaa ajatella vai voitko aloittaa? Joo. Joo, okei. Kerro meille, mitä sä ajattelet. Mä luulen, että kasvit läpsivät, eli Suomessa on laki on hyvä. Eli esimerkiksi on naivula ensimmäinen ja jatkaa, eli kun nainen raskana. Eli soitavat naiset ja jatkaa, mitä tarvitsee, tai lakutus, tai painataa. Eli mä ajattelin, että tosi hyvä, kun naiset tulivat lapset, sama juttu, jatkaa naivulla monta, eli mä muistin, eli 6 vuotta jatkaa naivulla. Joo. Kulassa. Sen jälkeen eli meni lapset päiväkotissa, eli sama asia, eli lääke on hyvä. Eli mä ajattelin, että kaikki on Suomessa on hyvä lääke lapsille. Joo, joo. Ja mä voisin laittaa tähän semmoisen sanan kuin lainsäädäntö. On hyvä. Joo, ja arvasinko mä oikein, että sä tarkoitit tässä, että naiset menee neuvolaan? Oliko tämä oikein? Joo, okei, okay, hyvä. Joo. Ja monet asiat koskevat. Joo, kyllä monta asiaa. Eli esimerkiksi mä kerron vain ensimmäinen asia. Eli joo. Sama juttu, eli esimerkiksi on hammaslääkäri.
Mulla on kaksi lasta, eli ikä vuonna eli mä sain sähköposti tai posti, eli tarvitsin eli varattu aika lapsille. Joo. Joo. Automaattisesti ja rokotukset. Kun sinä unihdit, eli mä sain sähköposti tai posti. Joo. Mä ajattelin eli erilainen kuin maahan. Joo, joo. Se varmasti niin kuin erityisesti lasten ja sitten lapsia suojellaan aika paljon. Se koko yhteiskunta rakentuu sille, että se lapsi voi kasvaa turvallisesti ja terveenä. Joo. Hyvä. Kiitos, kiitos Mohanadia. Ja haluatteko vielä, me aletaan lopettelemaan, mutta haluatteko vielä kommentoida tai kysyä? Joo, no sitten mä toivotan Karinelle paljon onnea viikonloppuna. Ja ehkä sitten nähdään tässä taas lähiaikoina. Ja tosiaan näitä voi harjoitella myös ihan itse. Sä voit tehdä vaikka sillä tavalla, että laitat kellosta ajastimen ja bla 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 puhut. Ykitesti ei ole grammatiikkatesti, jos sinun puhe on ymmärrettävää, jos kuuntelija, arvioitsija ymmärtää, mitä sä puhut, niin se on se tärkein asia. Eli nyt tässä sun täytyy vain harjoitella sitä fluence, että sä rohkeasti voit puhua. Joo. No sitten voin harjoitella mun koirani kanssa. Kyllä, koira on erittäin hyvä harjoittelukumppani. Ihan toimii hyvin. Ja kaverin kanssa, naapurin kanssa, ystävän kanssa. Ihan kaikki käy. Joo. Hei, kiitos kun tulit ja oikein hyvää loppuviikkoa, oikein hyvää viikonloppua. Mä menen kohta striimaamaan tuonne Facebookin puolelle. Niin. Kiitos. Tervetuloa sinne myös. Kiitos. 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 Hei. Kuuluuko? No moi. Tervetuloa.